Päivä 6. Tänään alkaa tosi toimet. Cobra Nieminen, niin kuin ne lontoon kielellä sanoo, game day. Millä miettein nyt tässä muutama tunti ennen H-hetkeä? Ihan mukava fiilis, että valmistautuminen on mennyt hyvin. Ja ollaan Jarkon kanssa lähdössä ensimmäisellä kuljetuksella. Tässä lähdetään Jarkko lämmittelee muutama tunti ennen matsia. Hoitaa sitten ruokailua. Sitten yritetään saada mahdollisimman kova huuto päälle sinne heti alusta asti. Slovenian pojat tärisee siellä kentällä. Veljekset Nieminen, brothers in arms. Täällä ollaan taas. Toivottavasti tulee paljon katsojia. Tänne on kuulemma kaikki kaupungin suomalaiset kutsuttu. Toivottavasti ne tulee paikalle. Tulisi parempi fiilis, jos olisi meilläkin vähän tukijoukkoja paikalla. Mutta ei se mitään. Jos ei ole, niin onhan meillä oma joukko. Jarkko, viimeinen tuntuma matsikenttään otettu. Loistaa, loistaa. Hyvä suunnuskenttä. Miten oma lyönti? Tuntuu tosi hyvä. Täällä on. Pitää sitä yllä. Tästä on hyvä lähteä. No. Mitäs täällä tapahtuu? Täällä on krippin. Täällä. Onks tää oma valinta, tää vaaleanpunainen jalkakrippi? Siellä on nyt 5-2, 3 vartin päästä alkaa avajaiset, tunnin päästä alkaa ottelu. Tää piti olla ruokaa reilu tunti sitten, vieläkään ei ruokaa ole missään. Ei ole mikään hyvä tilanne, mutta ei ole kuulemma vastustajillakaan ruokaa. Equipa Finske Team Finland! Sekaan toista johtaa 3-0. Mikä viba? Hemmetin hyvä, hyvältä näyttää. Hyvältä näyttää. Tää on hallussa. Ei mitään hätää tällä. Tää on hallussa. Tää on meidän peli. Meidän peli. Siellä se painaa taas. No Jarkko! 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 Played more aggressive and I didn't want him to control the game. Eka-erä Harrille, 6-4. Me juhlitaan. Yleisö käy hulluna täällä. Ei haittaa. Tää on meidän matsi. Come on. Tilanne ja fiilis. 4. 1-2 ollaan erissä häviöllä. 3-2 ja breakillä häviöllä 4. Fiilis edelleen aika korkealla. Harrilla on edelleen aika hyvä fiilis, että luottoa löytyy kyllä. Pelin aikana vastaako
Oli vähän. Jotenkin mä sain käsiteltyä sen jännityksen paremmin kuin se. Grega, how were the matches today? Very good. The second one, not so lucky, but very good. Tilanne 1-1. Huomenna jatkuu taistelu. Hyvä päivä. Mitä meni matsi, Jarkko? No hyvin. Pystyi vähän aikaa sulatella sitä ruokaa, mutta sen jälkeen kun lähti kone käyntiin, niin se rullasi hyvin loppuun asti. Hyvä. Mä oon tyytyväinen. Ei yksi kaveri ole puhunut kenellekään kahteen päivään, jos pelaan tätä yhtä peliä. Mä voitin tänään. Joukkuehenkeä. Mä voitin tänään. Kimi, raskas päivä takana. Mikä fiilikset? Iskat taitaa olla vähän jumissa, mutta onneksi olisi vähän järjää. Mikä mietteet päivän peleistä? Ihan hyvät mietteet. Pojat pelaa hienosti. Hyvä taistelu. Hyvä lähteä huomiseen. Haab, omassa ottelussa tuli tappio tällä kertaa. Jarkko sai pisteen Suomelle 1-1 ensimmäisen päivän jälkeen. Miltä nyt tuntuu? No, mukavahan se on, Jarkkoon mukaan. Jarkko pelasi tosi hienosti ekan matsin ja sitten sen jälkeen. Mä yritin kyllä parhaani, mutta tällä kertaa Kovacic vei voitto. En tiedä, ihan tasainen peli oli alussa, molemmat äärimaali. Kolme erää sen jälkeen. Toinen syötti aika hyvin. En tiedä, jäikö se sitten loppujen lopuksi siitäkin, että vaikka muuten oli kannustus hyvää, niin Timon panos pikkusen siinä heikkeni, kun sille silmät ei meinannut pysyä kentällä, kun se katteli niitä adekkotyttöjä viimeiset kolme erää. Timo Harrilta tuli muuten positiivisia kommentteja päivän jälkeen, mutta hän antoi vähän kritiikkiä sun katsomossa työskentelylle ja panostukselle itse kannustamiseen. Pakko myöntää, että siellä oli pieniä sellaisia häiriötekijöitä siellä katsomon vieressä. Sellaisia naispuolisia juomanantajia. Välillä vähän silmät siirtyi kentältä sinne sivummalle. Ihminenhän se vaan olen minäkin. Sinä et itse siirtynyt, vain silmät siirtyivät sinne vain silmät tyttöjen luokse. Oli tullut kapteenit aika selkeät ohjeet, että mihinkään ei siirrytä, vaikka houkutuksia olisi ollut kyllä. No, ehkä otteluiden jälkeen sitten. Niin, katsotaan sitten, kun pelit on pelattu. Että jos vaikka siirtyisin sitten sinne sivummalle. Jälkipeleihin, niin sanotusti. Niin sanotusti. Jarkko, sinun kommentit kummakin kuumemmasta aiheesta, eli Timon kannustuksesta tänään. Joo, no mä oon ihan sama huomioon tein. Huomiseksi tarvii varmaan Timolle hankkia sellainen vahva niskatuki ja sellaiset isot läpyskät, mitä hevosilla joskus on. Timohan on semmoinen villiori. Kovasti lupaan kyllä Timokin kannustaa niissä jälkipeleissä, jos se sinne pääsee. Kannustus on kova molemmin puolin. Hengessä mukana siis. Kyllä. Huomiseen!